Lapsi, kaveri, ystävä, rakas. Muun muassa näillä nimillä kutsutaan karvaista perheenjäsentä. Tekesin Petnets-hankkeen lemmikkikyselyssä 99% vastaajista piti koiraansa perheenjäsenenä. Nero on mukana meidän arjessa ja matkustelee meidän kanssa ja mökkeilee. Nero on siellä terassin rakennuspuuhissa ja pyykkiä kuivumaan laittamassa ja on utelias ja energinen ja iloinen kaveri. Nerolla on kuitenkin ollut myös vaivoja, eli hänellä on herkkä vatsa ja iho-ongelmiakin on sen takia sitten myös ollut. Sitten hänellä on hammas, esimerkiksi yksi ei ole tullut sieltä ollenkaan, joten sitten hammaslääkärissäkin me on käyty sitä vähän katselemassa. Lemmikkikyselyn mukaan lemmikille hankitaan parasta laatua hinnasta välittämättä. Yli 70% vastaajista kertoo hankkivansa lemmikilleen aina parhaimman tuotteen tai palvelun, vaikka se olisi kallein vaihtoehto. Ehkäisevään terveydenhoitoon tietysti menee aina rahaa ja sitten muutenkin eläinlääkärissä käyntiin silloin, kun vaivaa tulee. Sitten tietysti koiran ruoka. Meillä on erikoisruoka sitä varten Neerolle, kun hän on allerginen. Sitten jos haluaa koiran kanssa tietysti harrastaa, vaikka koira uimalassa käydä tai käydä kursseilla tai muuta sellaista, niin niihin tietysti menee. Meillä on koiralla tosiaan Neerolla eläinvakuutus. Ja tietysti sinne on me satasia siitä maksettu, mutta toisaalta sitten myös satasia sieltä saatu takaisin. Lemmikkien vakuuttaminen on yleistynyt, mutta itse vakuutuskäyttäytyminenhän on samanlaista kuin aikaisemmin, että siinä ei sinänsä muutosta ole. Vakuutuksestahan korvataan sairauden ja tapaturman hoitokuluja ja tutkimuskuluja. Ja tyypillisimmin silloin puhutaan erilaisista tulehdussairauksista, eli kun eläimellä on jonkinnäköisiä korva-, silmä- tai iho-oireita. Tapaturmien osalta yleisimmiten korvataan haavavammoja ja erilaisia kynsivaurioita. Asiakkaat kyllä osaa hyvin nykyään ennaltaehkäistä, eli nykyään on paljon kaikkia näitä koirien rokotuksia. Se on hyvä ennaltaehkäisy, että koira ei sairastuisi. Samoin näitä punkkikarkotteita ja muita käytetään enemmän nykyään kuin aikaisemmin.